Joo, eli tässä voisi alkaa pikkuhiljaa datausilta. Dataus viikonloppu käynnistymään. Ostin tuossa tänään koulun jälkeen vähän limukkaa. Aika paljon. Joo. Tässä on yksi tullut. Tuossa päästiin jo 12 koulusta. Mites tässä? Datausiltaa. MV1 vois pelailla. Tämän viikonlopun ajan Steamissa on muuten tuo MV2, niin ilmanen online. Perkele ei vaan toimi nyt oikein. Mutta joo, ei siinä mitään. Tässä dataillaan YouTubessa uusia videoita. Cricketsiltä ei oo tullut nyt oikein niinku pitkää aikaa mun mielestä video. Vissi eilen tuli, mutta näin. Okei sitä joka päivä, mutta ei oo pitkää aikaa kun tätä tullut. Joo. Että semmoista datailua tässä. Vielä ei oo vittu Xboxikaan tullut vittu siltä huollosta tai korjauksesta. Vois muuten käyttää, kyllähän tää on rypistynyt, mutta vielä tämä on hyvään kunto, niin tästähän voi juokin. Tämä. Tästäkinhän voi juokin. Joo, mutta joo. Tässä taas iltaa saattaa tulla uusia videoita viikonlopun sisällä, parin päivän sisällä. Morjens.